aina. Aina on peukalossa jännä tuppi tulehdus, kun siitä puhutaan. Sopiiko, että saatetaan vähän Motorheadia tähän väliin? Otetaan kappale, joka on käsittääkseni irrotettu jonkun tyyppiseksi single-lohkaisuksi, mutta ennen kaikkea me kuvataan toukokuussa video, jossa tulen ajamaan todennäköisesti, jos se minusta on kiinni, pappatuntureilla, seinien läpi ja haudasta ylös ja ties vaikka mitä. Tämä on alun perin ollut ensimmäinen Motorhead nelimiehinen kokoonpano single Kill by Death. Me otetaan se haltuun semmoisella termillä kuin kuollut kuin hengetön. Toivottavasti viihdytte. Järven jäätyä saa.